Kanadassa syntyneitä pelaajia, sillä heitä on tälläkin hetkellä 60% kaikista NHL-pelaajista. Eurooppalaisten osuus on noussut vuosi vuodelta. Ja niinpä tilanteita ei päästä luomaan kunnollisesti Niinimaa. Forsberg ja rumaasti ajaa Forsbergin päälle. Suorastaan sikamaisesti Peter Forsberg ajaa Janne Niinimaan päälle. Ja nyt on paikallaan kyllä jo miestä pistää pois häkistä. Siellä ei Ruotsin pojan hermo nyt kestä ollenkaan. Ja Kapanen on siellä vääntämässä myöskin. Älkää nyt pojat menkö turhaan tähän. Maruelli vihelsi siellä ajat sitten jo 1.35 erää jäljellä. Ja siinä oli kyllä Peter Forsbergilta aivan naurettava temppu suorastaan. Siellä on Mats Sundin jo hiillostanut koko ajan Janne Niinimaata. Ja nyt sitten Forsberg ajaa hänen päälleen laidassa. Ja Forsberg sieltä lähtee ilman muuta rangaistusaitioon. Katsokaa, tässä tämä tilanne tulee. Aivan käsittämätön selkään ajo, josta kyllä lähellä olisi jo se, että mies ohjattaisiin suoraan pukusuojaan. Niinimaakin joutuu siinä vähän nyt veistämään takaisin. Kentällä etukulma pidetään hyvin kiinni. Ja kyllä siellä Laukkanenkin taklaa Forsbergia sen kuin kerki. Ja kyllä siellä nyt on Suomakallet liikkeellä. Siellä jälleen Forsberg on yrittämässä ratkaisua. Siinä on Christian Ruuttu, joka tulee myöskin tilanteeseen. Tunteet alkavat pikkaisen kuumentua puolin ja toisin. Kyllä tämä Forsbergin ketju on saanut hurjaa mylläkkäaikaa. Garpenlöv, Forsberg, Alfredsson. Tässä näette, kuinka Alfredsson jää uudestaan etukulmasta. Takko peittää ja torjuu komeasti. Peittää kiekon alleen. Ja kyllä suomalaiset puolustajat uhrautuvasti pelaavat nyt omalla maalillaan. Siinä puolin ja toisin nyt Forsberg ja Laukkanen huitovat. Ja Ruuttu ryntää takaa tilanteeseen. Näitä kannattaisi kyllä välttää, koska kyllä Ruotsi kauttaaltaan ottelussa on harrastanut kovempaa taklauspeliä kuin Suomi, eikä se Suomen näitä parhaita apuja olekaan. Kenties vähän kovu. Ja kova ruuhka siellä on. Ruuttu tuttuun tapaansa kyllä tekee tätä niin sanottua likaista työtä. Ja yllättävän paljon tuomaristo antaa pitää näitä ihmeellisiä taktisia luentoja, varsinkin Ruotsin aitiossa. $195 ja näistä mies tunnetaan. Siinä joutui Ribovic hankalaan tilanteeseen. Yli askejakin paikalla, mutta Joseph torjuu. Ja nyt siellä on Shanahan kentän pinnassa. Hän vatustikin itseään. Ja aivan vapaana oli, mutta ei päässyt. Ja nyt Demitra kaatuu pahasti, loukkaa itsensä. Nyt siellä on kun amerikkalaistuomari ei ole nähnyt tilanteessa mitään väärää. Ja siinä kyllä Shanahan selkeä jalkakamppi. Ja siinä tulee tuo oman miehen maila osuu suoraan kasvoihin, joten se selittää tuon, minkä takia Jetnik tilanteessa, minkä takia hänen naamansa aukesi. Tuossa tilanteessa se ei tullut, vaan vasta jälkitilanteessa, jossa Shanahan tekee kyllä mielestäni selkeän. Ja tuossa noin selkeä, törkeä jalkakamppi. Siis hän vei Yhdysvallat 1-0 johtoon. Ja se oli kyllä tämän ottelun kannalta ja Yhdysvaltain kannalta aika hyvä alku. Ja näette, että tuollaista tämä peli varmasti tulee olemaan. Otteet todennäköisesti näiden kahden joukkueen välillä tulevat nousemaan aika kuumiksi. Darius Kasparaitis joka tapauksessa pilli soi. Ja näin rangaistujen penkille venäläispelaaja numero 7 Oleg Sverdovski. Ja lähtee sinne myös valkopaitainen amerikkalainen. Ja hän on vaan 27. Eli Aleksei Kovalev. Paitio. Ja nyt syntyy sitten tappelun nujakka. Ja siitä kun Madison Square Gardenin yleisö innostuu. Sinne tulee Snyder, sinne tulee 100-kiloinen Hatcher ja muut apuun ja mylläkkä on valmis. Tkachuk siinä selkäkameraan päin numero 17. Oli Kanadaa vastaan jäällä 20 sekuntia, innostui sen jälkeen tappeluun Claude Lemieux kanssa ja molemmille miehille tuossa pelirangaistus.
Ja nyt siellä on sitten yksi mies on ilman paitaakin, taitaa olla tuplavitonen, eli Venäjän Sergei Gonchar. Gilgerin numero 12. Unohtaa, että suussa on hammassuoja eikä purukumi, jauhaa siihen malliin, että tuosta suojasta ei taida enää paljon hyötyä olla tuon jälkeen. 11.56 ottelun toista erää vielä jäljellä, eli ottelu ei ole vielä puolivälissäkään. Yhdysvallat 3, Venäjä 0. Eikä tuokaan ole mikään yllätys, että tämä mies on siellä ilman kypärää. Darius Kasparaitis numero 11, liettualaissyntyinen mies, on kyllä tappelujen taitaja. Hän on omaksunut nopeaan tahtiin NHL-pelityylin. On kerännyt keskimäärin yli 2 rangaistusminuuttia ottelua kohden NHL. Tästä tuo tionne lähtee, Guerin antaa hyvin pystyyn ja LaFontaine jatkaa hyvin Hatcherille ja sitten Kasparaitis kädet korkealla ja Tkachuk, joka on kuumakalle itsekin, antaa saman tien takaisin ja kyllä siinä Kasparaitis, joka tavallaan tuon nujakan aloitti, päätyi sitten lopuksi ottavaksi osapuoleksi. Ja näin siellä jälleen rangaistujen jatkuu. Tästä ehkä selkeä syy, että mistä tuo erimielisyys sai alkunsa. Fedorov antoi siinä iskun iskusta. Taistelee kyllä leijonan lailla. Hän pelaa kotiareenallaan, koska seuratasolla mies edustaa New York Rangersia. Erittäin paha laita taklaus. Kyynärpää taklaus aivan selvä, tuossa ei ole mitään epäselvää ja Leach varmaan antaa takaisin kyllä. New York Rangersin ja myös Yhdysvaltain joukkueen kapteeni Brian Leach. Katsotaan. Derian Hatcher pistää varman päälle, että varmasti saa 2 minuuttisen hakkaa rangaistujen penkille. Tuosta ei rangasta tullut. Tässä oli tilanne, jossa Leclerc ja Rob Blake, nähdä avautuuko tuo peli tuosta. Se oli kyllä paha selkäänajo. Chelioksella näköjään jäi tuo mailanlyönti sen jälkeen sen verran vaivaamaan. Itse asiassa hän kääntyi kyllä jo siinä katsomaan, että tuosta kun rangaistus tulee. Siellä on sitten Kofi. Kaivaa, ronkkii, torkkii ja sitten alkavat kaverukset huitovat toisiaan. Ja nyt siellä on 3 valkopaitaa ja 2 punapaitaa jäähyllä. Eli sinne lähtee Guerinin seuraksi Chelios, aivan oikein. Scott Niedermayer on tullut pakin totille. Ja tuossa tuo huitominen, josta Chelios 2 sai. Se oli sitten vielä menossa pois. Sääntöhän sanoo, tässä muuten tuo taklaus, josta puhuin aikaisemmin, päästä kiinni ja mies kumoon. Lindros taklaajana, uhrina Derian Hatcher. Niin jos ja siinä näette, että kyllä
Wayne Gretzky edelleen on pyhä mies näissä kaukaloissa. Heti kun Schneider, joka ei siinäkään muuten suoraan edes ajanut päälle, vaan selvästi varoi ja väisti, hiukan kävi Gretzkyä kolhaisemassa, niin saman tien. Tässä tuo tilanne, jossa Shanahan meni väkisin Brian Moliskin yli. Ja USA ottaa tähän väliin aikalisän. Katsotaan tästä. Siellä, tuonne niskaan. Oli kyllä aika jännä tilanne, koska kyllähän siinä... Tässä tuo aikaisempi tilanne, mistä Molinskin mailan kärki kopsahtaa tuonne Messierin leuan alle. Niin olin sanomassa, että kyllä... Tehtävissä, mutta Curtis Joseph paikkaa. Numero 24, Lyle Odoline, pelaa nyt turnauksen ensimmäistä otteluaan. Hän on puolustuspelaaja Kanadan joukkueessa siis. Pelasi vielä viime kaudella täällä Montrealissa. Canadiensin paidat ei ole tulemista. Katsekin on aika tuima. Siinä Tony ja Monty sai kyllä kyytiä joukkueessa yhdessä, että tietävät toistensa edesottamukset ja ajatukset hyvin tarkkaan. Ja siinä tuo tilanne, että Mika Parina ja sillähän he ovat usein tottuneet otteluita kääntämään ja voittamaan. Tässä liukuu tilanteeseen Aiseman, vaikkei hän mikään järkäle olekaan, niin vain Modano yllättää Aisemanin syöttö vielä, mutta jälkitilanteessa Richter kaappaa kiekon. Steve Aiseman numero 19 ei mahtunut 87. Pääsee vielä syöttämään ja nyt tulee rangaistuksia. Fleury haastaa siellä Chelioksen pikku sananvaihtoon, mutta kyllä Fleury on sen verran pieni mies, että ehkä sittenkin pitäisi harkita vielä toinenkin kerta. Joka tapauksessa Yhdysvalloille on tulossa jäähy, joten nyt Kanadan tehokas ylivoimapeli pääsee jälleen kerran yrittämään ja hakemaan nyt tasoitusta. Fleury syöttö ja sen jälkeen tiukasti kohti maalia ja katsotaan mitä sitten tapahtuu. Fleury on siellä kyllä Richterin niskassa sen verran röyhkeästi, että ei ihme, että siinä Chelios kävi jututtamassa ja nyt kun tuon näkee hidastuksena uudestaan, niin itse asiassa tilanne on aivan toisin. Sisään tuonne maalin eteen, Hatcher ampuu ja nyt on Hallilla paikka, mutta vielä Kanada kestää ja lopulta Joseph onnekkaastikin torjuu ja nyt sitten lyödään miestä ja lyödään oikein kunnolla. Ja melkeinpä. Ja tuosta. Katsotaan uudestaan, Hallilla on paikka. Tkachuk on siellä maalin edustalla ja siitä alkaa nokkapokka aivan erotuomarin nenän edessä. Tkachuk ja Put. Törmäsivät toisiinsa niin, että ihmettelen, ettei siinä kummallekaan mitään käynyt, mutta näin vain peli jatkuu ja nyt sitten tapellaan jälleen. Niedermayer ja Lafontaine. Väännetään oikein kunnolla. Siinä on linjatuomarin arkea. Tuntuu siltä, että näissä maailmancupin otteluissa tunteet ovat jopa pysyneet hieman rauhallisempina kuin tuollaisessa keskitalven NHL-ottelussa, jossa vastakkain on väsyneitä miehiä ja aina ei sarjapisteetkään niin kovasti kiinnosta kuin välttämättä pitäisi. Tappelu kuitenkin. Scott Niedermayer 2 minuuttia, mutta
Saman saa varmasti tappelu Kukari, Pat LaFontaine. Tässä tuo tappelua